Tervetuloa seuraamaan Taak-kunkkukilpailua Vihdin karting-radalle. Viikonlopun aikana ajettiin Suomen Taak-karting-harrastajaluokan ja KF6-luokan kunkkutittelistä. Historian havinaa toi Formula A-historic-luokan oma kilpailu. Tunnelma oli leppoisa ja tarinaa riitti kilpailun alkua odotellessa. Karting sopii monenikäiselle ja se on siitä mukava harrastus, että liikkeellä ollaan usein koko perheen voimin. Taak-luokka on suunnattu yli 16-vuotiaille karting-harrastajille. Vanhimmat ajajat tässä luokassa ovat jo yli 50-vuotiaita vetreitä herrasmiehiä. Taak-luokassa ajetaan ihan perus karting-autoilla eli samassa kuin muissakin SM-luokissa ja moottori on vähän isompi kuutiotilavuuksinen, mutta matalampi viritteinen, eli teho on suunnilleen sama, ehkä vähän vähemmän, mutta huoltotarve on sitten vähäisempi, että laitteet on helppoja ylläpitää ja kohtuu kestäviä. Taak-kunkkutittelin yksi ennakkosuosikeista on tänä vuonna ajetun Taak Suomen sarjan voittanut Jarkko Saari. Taak-luokan alkuerissä haettiin moottorin viimeisiä säätöjä ja otettiin tuntumaa autoon. Jakke Kuivasniemi ottaa kärkipaikan, perässään Erno Luotola ja Jarkko Saari. Neljäntenä Mika Salo-niminen kaveri. Kyseessä ei ole kuitenkaan entinen formulakuljettaja. Jarkko Saari nousee toiseksi ohittamalla Erno Luotolan. Lisäpotkua voiton tavoitteluun antaa voittajaa odottava palkinto. Nimittäin Taak-kunkkutittelin voittaja lähtee palkintomatkalle Italian Cardaan ajamaan Kuppi maailman finaaliin. Sama paikka jälleen ja Jarkko Saari kuittaa nyt Jakke Kuivasniemen ja ottaa kärkipaikan. Kontakteja riittää. Emil Heikkinen ja Toni Vuorinen kolaroivat. Heikkinen jää radan varteen. Tässä taistellaan kakkospaikasta. Mika Salo on ohittanut Erno Luotolan ja ahdistelee jo Jarkko Kuivasniemiä. Järjestys kuitenkin säilyy loppuun asti ja tämän alkuerän voittoon ajaa Jarkko Saari, joka hallitsi päivän kaikkia alkueriä ja lähtee Taak-kunkkufinaaliin suurimpana ennakkosuosikkina. Formula A-historic-luokan kilpailu keräsi monet uransa lopettaneet kilpailijat taas radalle muistelemaan menneitä ja ajamaan oman luokkansa leikkimielisestä mestaruudesta. Mukana olevalla kuljettajajoukolla on Euroopan, Pohjoismaiden ja Suomen mestaruusmitalleja yhteensä reilusti yli 50 kappaletta. Mitäs pidät Vihdin radasta? Tämähän on yksi Suomen mahtavimmista radoista, koska tämä on tosi tekninen rata ajaa, että täällä täytyy kuljettajankin osata jollakin lailla ajaa, että se ei riitä, että vehkeet kulkee. Tosi hauska nähdä näitä kaikkia tyyppejä, joita täällä nyt on tullut, kun ei ole pitkään aikaa nähnyt tämmöisiä, just ketkä on kauan sitten ajanut, niin ihan loistava systeemi, että tämmöinen järjestettiin. Kyllä mä oon mukaan näissä hommissa. Yleinen niin kuin tällainen Formula A-perusauto on ollut 100-kuutioinen ilmajäähdytteinen, mutta esimerkiksi täällä nyt on sitten vähän uudempiakin Formula A-vehkeitä, mitkä on kuutiotilavuudeltaan samaa luokkaa, mutta on tullut nestejäähdytystä ja sen sellaista, mutta perusauto on kuitenkin ihan niin kuin suoravetoinen 100-kuutioinen. Kilpailusta kun kuulin, niin heti tuli itselle mieleen, että on saatava semmoinen auto, millä itse on joskus ajanut, että se vastaisi täältä niin kuin historic-aatetta. Ja sitten kävi niin, että löytyi tämmöinen auto, millä Häkkisen Mika on aikoinaan ajanut niin kuin ensimmäisiä metrejä sen pahan onnettomuuden jälkeen ja alkanut itseensä siitä niin kuin kuntouttamaan sitten niin kuin kohti maailmanmestaruuksia ja sen sellaisia, että sikäli on niin kuin todellinen historia-auto kyllä tässä kyseessä. Siitä on suunnilleen pölyt on pyyhitty ja renkaat jouduttiin vaihtaa vähän uudempaa, koska ne alkoi olla jo aika kurppukunnossa, mutta muuten on ihan moottoria myöten niin kuin ihan siinä ilmeessä ja niissä asetuksissa, millä Häkkinen ajoi. Onko hyvät säädöt? On kyllä, ihmeen hyvin osuu tänne Vihtiin, vaikka onkin vähän vanhempi auto ja vanhempi mies, mutta ihan hyvälle tuntuu. Vanhempaa ja uudempaa kalustoa oli asettumassa lähtöviivalle. Minkälainen auto sinulla on? No, mulla on 99 vuoden runko ja 95 vuoden moottori, että mulla on aika todella historiikki kamaa. Miten paljon olet aikoinaan ajanut ja milloin aloittanut?
Kartingin aloitin 82 vuonna ja ajoin 16 vuotta kilpaa. Sitten oli yksi välivuosi, ajoin 11 vuotta formulalla kilpaa ja lopetin viime syksyyn. Tämä on tämmöinen palan painikkeeksi vähän mukavaa toimintaa. Sami Erkkilä. Formula A Historic-luokan alkuerissä moni kuljettaja totutteli pitkästä aikaa taas kilpailun metkuihin ja haki autoon mieleisiä säätöjä. Uudemmat vesijähdytteiset autot hallitsivat alkueriä. Tämän lähdön kärkipaikan ottaa Teemu Nyman, toisena Joonas Kostiainen, sitten Teemu Tanninen, Ville-Pertti Teuronen ja viidentenä Daniel Lindholm. VP Teuronen lähtee heti hakemaan ohituspaikkaa. Teemu Nyman ja Joonas Kostiainen käyvät kovaa taistelua kärkipaikasta. Kärkikolmikko alkaa karkaamaan. Tämä on Teemu Nymanin kotirata ja hän on varmasti vaikea ohitettava tällä radalla. Toisena ajava Joonas Kostiainen on saavuttanut Formula A-luokassa Suomen mestaruushopeaa vuonna 2005 ja edellisenä vuonna pronssia. VP Teuronen keskeyttää moottoririkkoon. Hyvää taistelua käydään myös kärkikolmikon takana. Keskijoukossa taistelua käyvät vanhat kilpakumppanit Jussi Kohtala ja Sami Erkkilä. Kartingissa Erkkilällä on 2 SM-kultaa ja 1 Pohjoismaiden mestaruus. Formula A-luokassa on 2 kaudelta SM-pronssia. Jussi Kohtalalla puolestaan on 5 Suomen mestaruutta ja 2 Pohjoismaiden mestaruutta. Teemu Nyman hallitsee päivän alkueriä ja ajaa myös tämän alkuerän voittajaksi. Toinen on Joonas Kostiainen, 3. Teemu Tanninen, 4. Daniel Lindholm ja 5. Daniel Aho. Seuraavina tulevat Antti Palonen ja Toni Saarinen. Formula A-luokka oli aikanaan oman aikakautensa kovin luokka. Luokka lopetettiin kauden 2007 jälkeen, kun uudet moottoriluokitukset tulivat voimaan. Tilalle tuli KF1-luokka. Kyllä mä vähän on tässä poltteita on koko päivän ollut, että pääsisi vähän kokeilemaan jotain vehjettä, mutta nyt ei taida päästä tänä viikonloppuna ajaa. Ensi vuonna pitäisi ajaa varmaan kansainvälisiä kilpailuita aika paljon ja sitten katsoa, että mihin rahoitus riittää, että mahdollisimman paljon just ulkomailla varmaan ajaa ja tehdä sieltä hyvää tulosta. Sitten on vuorossa Formula A Historic-finaali. Mukana 28 kuljettajaa ja edessä 26 kierrosta. Ensimmäisestä kurvista tullaan järjestyksessä Teemu Nyman, Joonas Kostiainen, Teemu Tanninen, Daniel Aho, Sami Erkkilä, Antti Palonen ja takana käydään kovaa taistelua sijoituksista. Kärjessä numerolla 5 ajaa Teemu Nyman. Perässään Joonas Kostiainen, Teemu Tanninen ja Daniel Aho. Daniel Aho painaa jarrutuksessa sisälle ja ohittaa Teemu Tannisen. Myös numerolla 69 ajava Daniel Lindholm tekee nousua. Keskijoukossa Niko Linnama parantaa sijoitusta ohittamalla Jussi Kohtalan. Teemu Nyman pitää johtopaikkaa, toisena Joonas Kostiainen, 3. Daniel Aho, 4. Teemu Tanninen, 5. Sami Erkkilä. Sitten tulevat Antti Palonen ja naiskuljettaja Jenny Kruun. 24-vuotias Teemu Nyman ajoi Formula A-luokan Suomen mestaruushopeaa vuonna 2003 ja 2004. Vuonna 2003 Nyman juhli myös Euroopan mestaruuspronssia ja MM-sarjassa loppusijoitus oli 7. Italian mestaruussarjassa Nyman saavutti pronssia kaudella 2003 ja 2004. Vuonna 2003 Nyman kruunattiin myös ICA-luokan Suomen mestariksi.
Tommi Lehdolla menee jarrutus pitkäksi ja sijoitus putoaa. Hetken päästä myös VP Teuronen ohittaa Tommi Lehdon. Mukaan mahtuu myös epäonnisia, joiden kilpailu päättyy keskeytykseen. Tässä Niko Linnama. VP Teuronen. Teppo Suvanto. Jussi Kohtalan tyyli on persoonallinen. Daniel Lindholmin matka päättyy tähän. Tämä taistelu päättyy numerolla 16 ajavan Jan Kosken keskeytykseen. Kilpailussa menossa viimeiset metrit ja Teemu Nyman ajaa kohti voittoa. Teemu Tanninen ahdistelee 4. ajavaa Sami Erkkilää. Formula A Historic-voittaja on Teemu Nyman. Daniel Aho toinen, Joonas Kolemainen kolmas. Jos olisi alusta asti heti päässyt kantaan kiinni, niin en olisi varmaan pystynyt pitämään, mutta mä sain siinä alussa revittyä sen verran eroa, että se pelasti. Kyllä se oli vähän nopeampi tuossa ton finaaleen, mutta mä sain pidettyä sen eron kuitenkin aika hyvin siinä. Sain nopeimman kierroksen palkinnon, vai miksi sitä nyt kutsutaan, että ihan tyytyväinen on kisaan. Ja vähän siinä oli ohjelmaa, että en päässyt ihan ohi kavereista, mutta ei se mitään. Auto kulki tosi hyvin ja kone kulki ja mies kulki, niin mikä siinä oli vetä? Formula A Historic-mestari Teemu Nyman on palkintonsa ansainnut. Taakkuukku finaalien tunnelmiin menemme mainoskatkon jälkeen.